Kuori kultaläjit. Sami nuorai politiikkalas konferansa läpouten munno teikka halla sämi kulttuura ielas kahtima piirra, ko moihan letne mankkai sämi nuorai outakouvat. Patsel tjedalo prosenta sämin aset sämikoulu olkobälte, tanin kulttuura ja kielalle jauhkamen. Sami pohtaikilla huiseaunjat. Tän tiihte fertetal jolanemus laakimielte elaskahti min kulttuura. Pektilämus ja aina vuokki lää lasihit min almoga onmos loku. Monet ne iilus ahte sami nuorai politiikkalas konferansa lää maittaivältän vuhtiidän tarppu ja ornen tähpähusa tänä raat äikke. Sami nuorain teko pohtsuinke lää täl biologalla tsepueremus äiki aanasit. Ja teikka lähmai tsohkivun sami nuorai elihtäjoukku Sami Tjukes puhteäiki tii. Mä ajattelin täällä palkopista tikkiä. Ohtse tämän johkuus saamelatsa kääntä rahkati maana. Aukkiin vaajemmin sahtaa kävähit saamit arvostallan tjokkaa tavalla vai mahtaa tahkahtan riftes vaajejumi. Jos veijolas, anasan kui mikäksi mahti saamekielä, tässä on tjohta tjokkaa, joo. Ohta tjokkaa fiinä maittai, jos anasan kui missä pohtsot ja nuain viitaa seppot. Anasan koimin vaje tälle suu käsläht enemus tjokkaat. Monen ne parkan mankkai riihkai kaskasas ja siis riihkalas tutkamusai säämi anmei olomui ja iera anmei olomui sietmanerohusai piirra. Tutkamusas tjääjehit, että säämi anmei olomui sietmanin läpöre kvaliteetta, mutta temperatuura lämätte tsehki tjaskas ohko lätte tiettuin. Tanilla isoras tehalas, että näyli läpuris liikkejuvan outal sohkapel oktavuoda. Tävälas keiman määlle satsei av tjuikkiä vai dogistail, amma tietti peki no, niin fall. Tiellä vahvuokki mohtan anma ei ollut mun nauli tällä puures liikkejuvon, nissä on ollut mun siste ja siemana peese mai puures johti, just te lohko kosata kalikehke. Ja anasämi manjelkalka anjas pahtsit saamai ja pajas käsit, manjis pohti saami kulttuura vuukiikon. Jos Suomessa läjö färremmä, tässä on kalkatasta fuolei iässäämi jätkimis. Avtsi sitisäämmelatsai ornet johke kaskava kukeiman jääkeli amma sitisäämmelatsan shanta tarpu annasit iäränko säämmelatsain. Jos käyvän nuu fuennes lihkua, että sitisäämmelas huelke kiennu iäränko säämmelatsa farrui, perres on sihkarasti, että kueimi lää joko urbaana hippi tai kehumanista. Jos lihka pohjastakin fuolahkehtä säämmelas rähkäs muva hipsteri tai kevuedosuemmelanssi, te soa jo jätkimi eftue ne keiman määlle kuhtoli ofsi. Joo, ja tahlaa nämä lasi takkara, te makkaarke vuolle taapi hei kuoskaa nuppi nuppai. Nuo tällä puolella ja kiihtuu puhka ja kultalämmis ja muistet ahte saami almoka pohtaiki lähtiin hartuihalteen.